Tämän tiistain kysymys on, mitä asuntosijoittajan ja vuokranantajan tulisi tietää verotuksesta? Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Nyt eletään joulukuun alkupäiviä ja lähestymässä on vuodenvaihde, joka on asuntosijoittajan ja vuokranantajan verotuksen kannalta sellainen kalenteripiste, jossa aina vuoden verotus katkee. Tässä vaiheessa on hyvä vähän taas virkistää muistia erilaisista asuntosijoittajan ja vuokranantajan verotukseen liittyvistä asioista, jotta on vielä tämä joulukuun aikaa tehdä toimenpiteitä, joilla voi verotuksellisia hyötyjä mahdollisesti parantaa. Veroilmoituksen tekeminen lähestyy siellä tulevan vuoden alkukuukausina, jolloin myös siihen liittyviä tietolähteitä ja oppeja ja ajatuksia ja toimintatapoja on hyvä kerrata. Käyn tällä videolla kokonaisvaltaisesti läpi, mistä löytyy asuntosijoittajan ja vuokranantajan kannalta tärkeitä verotukseen liittyviä tietoja. Tällä videolla käytävä tietosisältö on ryhmitelty kolmeen ryhmään, josta ensimmäinen on verovähennykset, toinen verosuunnittelu ja kolmas verojen laskeminen ja veroilmoituksen tekeminen. Ostan asuntoja YouTube-kanavan videolta numero 3 löytyy kokonaisvaltainen katsaus, mitä verovähennyksiä asuntosijoittaja voi tehdä vuokratuloista. Videolla numero 4 käydään yhtä merkittävää osakokonaisuutta näistä verovähennyksistä, eli sitä, mitä verovähennyksiä voi tehdä, kun sijoitusasunto on just hankittu. Siinä selitetään konsepteja, milloin voi vuokraustoiminnan kuluja vähentää ja milloin voi asuntoremontin kuluja vähentää vuokratuloista. Videolla numero 5 käydään läpi, miten asuntosijoittaja voi vähentää taloyhtiöremonttien maksusuoritukset vuokratuloista. Videolla numero 52 käydään läpi sellaista erikoistapausta, eli mitä verovähennyksiä voi vuokratuloista tehdä, jos vuokra-asunnon vuokra on alihintainen ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja videolla numero 63 käydään läpi uudiskohteiden rahoitusvastiketta ja miten se toimii vuokratulon verotuksessa. Ja tähän väliin pieni kiitollisuushetki sponsorille. Sijoitusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja tukkualennuksella, jalostaa niistä sijoittajille optimaalisia asuntoja ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Käy sijoitusasunnot.com-sivustolla, liity sähköpostilistalle ja saa tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com. Linkit kaikkiin näihin videoihin ja blogikirjoitukseen löytyy tämän videon muistiinpanoista kommenteista, eli sieltä voit käydä klikkailemassa yksi kerrallaan omien tarpeiden ja ajankäytön perusteella. Ne on myös tässä videon aikana joltain osin vilahtanut siellä yläreunassa, missä näitä niin sanottuja kortteja pyörähtää 10 sekunnin pätkiä. Ja sitten tässä videon lopussa näkyy muutama ruutu, josta voi klikata ja jatkaa näiden samanaiheisten videoiden katselua. Toinen kategoria, mitä verotukseen liittyen pitää ymmärtää asuntosijoittajan ja vuokranantajan, niin on tämä kokonaisuudessaan verosuunnittelun konsepti ja sen merkitys asuntosijoittamisen tuotoissa vuodesta toiseen ja pitkällä aikajänteellä. Puhutaan periaatteessa ihan samoista peruskonsepteista kuin osakesijoittamisessa, eli korkoa korolle -ilmiöstä, ja mitä enemmän sieltä yhtälöstä poistuu euroja joka vuosi, niin sitä katastrofaalisempaa se on tälle korkoa korolle -ilmiölle. Tätä verosuunnittelun konseptia on selitetty videolla numero 6, jossa puhutaan
asuntosijoittamisen tuoton tekijöistä, mistä kaikista tekijöistä se tuotto muodostuu, ja siellä on nämä verohyödyt selitetty osana näistä tuoton tekijöistä. Videolla numero 6 on selitetty tämä asuntosijoittajan verosuunnittelun konsepti, mitä se tarkoittaa. Videolla numero 18 on pohdittu, kannattaako sijoitusasunnon arvonnousu kotiuttaa myymällä. Videolla numero 59, mitkä ovat asuntosijoittajan 3 suurinta kustannuserää, konkretisoidaan sitä, kuinka merkittävä kustannuserä ja mistä syistä niin merkittävä on tämä asuntosijoittajan yhtälöstä verotukseen häviävät kustannukset. Ja videolla numero 72 käydään läpi, mitä se jälleenrahoitus konkreettisesti tarkoittaa ja miten se toimii. Ja tämä on sellaisen asuntosijoittajan kannalta tärkeä konsepti ymmärtää, joka pohtii sitä, että pitäisikö asuntosijoituksen arvonnousu kotiuttaa myymällä vai onko siihen jotain muita vaihtoehtoja. Kolmas kokonaisuus tähän asuntosijoittajan ja vuokranantajan verotukseen liittyen on tämä itse verojen laskeminen ja veroilmoituksen tekeminen. Verojen laskemisella tarkoitetaan konkreettisesti sitä, että kun tehdään niitä alkavan vuoden tai tulevan vuoden päämääriä ja tavoitteita, niin samassa yhteydessä pitäisi myös tehdä verosuunnitelma sinne omaan Excel-taulukkoon. Eli pitäisi muodostaa jonkinlainen suunnitelma, jonkinlainen käsitys siitä, kuinka paljon siitä omasta asuntosijoitusyhtälöstä tulee menemään veroja tulevan vuoden aikana. Tämän suunnitelman pohjalta voi sitten lähteä miettimään niitä verosuunnittelutoimenpiteitä, joilla sitä verorasitusta pystyy siinä tulevan vuoden aikana vähentämään. Tai mikäli haluaa niitä veroja maksaa, niin silloin tämän verosuunnittelman avulla konkretisoituu se, että paljonko pitää pistää sivuun, mikäli ei kuukausittain maksa ennakkoa vuokratulojen veroista, niin paljonko pitää laittaa sivuun, jotta on sitten mahdollista näitä tulevia veroja maksaa. Nämä veron laskemisen ja veroilmoituksen konseptit on sen verran detaljeja, että niiden läpikäynti ei tässä YouTube-formaatissa oikein sovi. Ja sen takia näiden osalta joudun ohjaamaan YouTube-kanavan katselijoita Ostan asuntoja -blogin puolelle. Ostan asuntoja -blogissa kirjoitus numero 148, asuntosijoittajan ja vuokranantajan veroilmoitus oma verossa. Niin siitä kirjoituksesta löytyy konkreettiset ohjeet siitä, että miten tehdään veroilmoitus netissä verottajan omaveropalvelua käyttäen. Suosittelen ehdottomasti jokaista asuntosijoittajaa ja vuokranantajaa aloittaa tämän nettipalvelun käytön, koska se ohjaa sekä omaa ajattelua että tehostaa sitä vuokraustoimintaa, kun rupeaa niitä vuokraustoiminnan verovähennettäviä kuluja kirjaamaan säännöllisesti, jotta valmistautuu paremmin tähän omaveron käyttämiseen, ja sitä kautta nämä verotuksen käytännön konseptit alkaa pikkuhiljaa kirkastumaan ja siirtymään sinne takaraivoon osaksi automaattista ajattelua. Toinen blogikirjoitus on nimeltään asuntosijoittajan veroilmoitus ja verojen laskeminen. Tämä on mun vuonna 2016 julkaisema kirjoitus, jota olen päivittänyt useamman kerran vuonna 2018 ja 2 kertaa vuonna 2019. Eli aina uusien ohjeiden ja käytäntöjen ja tietojen ja blogin lukijoiden ja YouTube-kanavan katselijoiden kysymysten tullessa, niin olen käynyt tätä blogikirjoitusta päivittämässä.
Siinä blogikirjoituksessa on selitetty asuntosijoittajan ja vuokranantajan kannalta kaikki oleelliset verotuksen konseptit, ja sieltä löytyy vinkit näitä konsepteja tarkentaviin ja niihin liittyviin esimerkkeihin, jotka kaikki löytyy verottajan nettisivuilta. Tässä vaiheessa, kun ollaan joulukuun alussa, niin kannattaa joulukuun aikana miettiä, että mitkä verosuunnitteluiset toimenpiteet kannattaisi vielä tehdä joulukuun aikana, jotta saisi sitä verotettavaa vuokratuloa pienennettyä sillä tavalla, että se maksettavien verojen määrä pienenisi. Jos on jotain suunnitelmaa tehdä sellaisia toimenpiteitä, joista voisi verovähennyksiä tehdä, niin ne kannattaa nyt tehdä joulukuun puolella sen sijaan, että siirtää niitä tammikuulle, koska siirrettäessä ne tammikuulle, niin silloin tämän vuoden osalta jää se verotushyöty saamatta ja ne eurot siirtyy siitä asuntosijoittajan omasta yhtälöstä sinne verottajan kassaan ja ei sen jälkeen enää koskaan tuota asuntosijoittajalle mitään. Eli jos on aikeissa ostaa vaikka asuntosijoittamiseen liittyvää kirjallisuutta, niin ne hankinnat kannattaa kaikki nyt tehdä joulukuun puolella ja silloin nämä säästyneet 30% veroeurot näistä kustannuksista niin on asuntosijoittajan käytettävissä taas seuraavat 12 kuukautta, kunnes seuraava joulukuu alkaa lähestyä ja samaa viime hetken toimenpidesuunnitelmaa pitää toteuttaa. Mikäli tuntuu, että sillä omalla asuntosijoittaja- ja vuokranantajakaverilla ei olisi nämä verotukseen liittyvät asiat 100% varmuudella täydellisesti hallinnassa, niin sieltä löytyy myös toiminto, jolla voi tämän videon linkin kopioida ja pistää sen jakoon sähköpostilla, WhatsApp-viestillä tai sosiaalisessa mediassa asuntosijoittajakavereille hyödynnettäväksi. Viikon päästä jatketaan uudella kysymyksellä. Morjesta!